No niin, hei ja tervetuloa seuraamaan taas tällaista ihan täysin tarpeetonta ja tällaista NS-neitsyyden menettämisvideota, että mutta tänään en ole täällä yksin, vaan täällä on ystäväiseni. Kuka? Minä? Niin. Joo, täällä on Raptor Moro. No niin, toivottavasti tämä ääni kuuluu, koska se olisi aika ikävää, jos nyt saatte, mä laitan ihan hiljaiselle ton. Niin tässä olisi, kun täällä on Rampe, itseäkö vähän aika ihan hiljaista. Niin. Oh. Joo. Elikkä tänään pelattaisi vähän Left 4 Dead Gagosta. Ja mä oon pelannut tätä aiemminkin, mutta otetaan tämä nyt täältä, koska mä oon ihan täys nobo, niin se... Tässä on muuten kivasti näitä kampanjoita, joita tästä tulee mukana. Oho. Joo. Mutta vähän enemmänkin. Joo, ja sit on add-on campaign, elikkä voi niinku lisätä jotain, jos lataa jostain netistä yli. Tai jotain. Okei. Pystyyks niit tekee ite? Ilmeisesti, en mä tiedä. Tai sit ne on jotain sellasii niinku sold separately. Niin. Okei, elikkä... Et patterit ei kuulu lelun hintaan. Niin. Täs ekas kampanjas on niinku 4 tällaista, niin aloitetaan tuolta hotellista, koska... Hotelli. Hotelli. Tää ihan normaalilla, koska... Ota toi pelimies. Pelimies, okei, mä otan Nikin. Ja sitten start game. Ja FPS putos ykköseen. Nyt sulla on skypeä FPS. Joo. No mut tässä ei toisaalta kauheesti kuva liiku, joten... Dead Center. Prices aren't the only things getting slashed. Haha. Sitten on niin huijattaa tai not a flu. No shit, man. Niin. Ja niin kuin jotain vähän vakavampaa saattaa olla liikkeellä, kun pitää niin kuin se ensiapu on kirves. Niin. Otan Pepsi Max huikaa. Noniin. Sitten FPS meni 60. Noniin, kannatti ottaa Pepsi Max huikaa. Joo. Voisi ottaa toisen, niin se on kohta 20. Se oli jossain kohti, sä ajattelet, että toi... Oltiin jossain Skype-keskustelussa ja... Sit siellä oli niinku FPS yli ykköstä kakkosta. Sit Mikke rupes puhuu ruotsiin, niin se meni 30. Siellä joku kaveri palaa. Tuotin sen kohteen tuonne katolle. Siis niin kuin se alkuanimaatiossa oli, niin nää niinku kilpaili tänne katolle, ne ehtis tohon koneeseen, mut sit se kone niinku jättää nää. Joo, et ne ei ehtinyt siihen, että tää alkaa tästä. Jep, elikkä tästä. Tää on niinku kampanjan ihan eka tehtävä. Joo. Joo. Mä oon tämmönen perslappi, niin mä en noudata, mä oon niinku tänne hipsteri, niinku näillä muilla on kaikilla on 2 handgunia, niin mä otan Xin. Joo. Kirveellä mennään, koska olen se, en mä mennyt aina vaan yksin, koska... OVIA! No sehän se täytyy heti. Tää mun taktiikka on tää, että mä jään tähän opeetta ja annan niiden juosta. Toi jo näyttää ihan toimivaa. Joo. Mistähän ne keksit on, että kun yleisesti ottaen... Mä en oo ite mikään niinku zombien ystävä, mutta sen verran mä tiedän niistä, että ainakin niinku leffoissa niin ne on tosi hitaita. Niin mistä ne keksi sen, että ne juoksee? No siis, kun on niinku 2 sellaista niinku käsilensä. Eihän se menee jalka. Oi! No. Ja se on hallin. Niin tota... Joo, no ei tullu nyt iso halli. No, ei. Pills here! Grabbing pills. Oho, mitä hittos raapi kainaloita? Niin mitä sä olit sanomassa? Niinku, on saatte niinku 2 tollast tavallaan... Niinku, zombi tollasta NS-genreä. Sellaatte, että on niinku... Sasi zombi, jotka on niinku aivottomia ja... Et niille on niinku mitään järkeä päässä. Ja sit on sellasii zombi, jotka niinku... Ne vaan niinku juoksee, kun kansat... Hei lihaa! Ja sit palomaa. Elikkä periaatteessa sellaisia, jotka osaa ajatella, ja ne niinku menee sinne, mistä sitä saa. Teet niitä, ketkä niinku vaan kävelee. Jep. Joo. Toisaalta... Oho, sekin halus hali. Ei, nyt saa nyt tänään heru halei. Ei heru halei. Kannattaa miettiä 2 kertaa, jos näette vaikka manga-kafeen, sit käyttökö antaa halin. Niin. Saattaa tulla kirveestä.
kirveestä nassuun. Niin... Mitä hittoa? Sijoitko mun ohi? Osuit sä siihen? En! No mutta, hei ota limu, mut kato Pepsi Max. Pepsi Max onks täs? Toi on ihan sanottu, ei kun hetki, toi kate lastui. Onks toi toiseks silmään Pepsi Max? Joka... Ei, siinä on vaan jotain. Siinä on varmaan tää bonkki ja sellaista. Eikä scoutin energiajuomaa. Bonk. Bonk! Täällä on niinku enemmän jengiä. Mitä hi... Oi oi, siinä on ihan vieras jäpä. Joo. Reloading! Siinä meni hyvä tuoli. Onks se nyt innoissa selis? Mitä? Ajaa. Jaa. Ui! Aha. Siis tästä tulee tämmösiä erikoissommeja. That's a dumb guy. Onks se liikkitukki vai? Joo, se oli se, smoker. Se on liikkitukki. Tuli ne vaan juoksemaan kohti. Ja ne vaan tulee tolleen kylmästi tuolta. Joo. No toi yks kaatu. Mitä hittää? Vähän voi harmi. Ai. Hei, ne lyö sinun selkään. One of those charging things. Eli charger vai? Mitä? Et toi yks näet one of those ei, charging tollanen things. Mennään varmaan chargeria. Joo. Niin jotka juoksee päin silleen ihan huolella. Joo. Mitä toi vihreä mönjä on? Aa, se on ku tossa on tommonen, oli to, just tollanen, kun siinä alkudemoskin oli tollanen ihme. Ah niin joo, tuolla on leukapoika. Joo. Paitsi et se on aine. Vissi. Oh, pieni pikkoja. Headshot! Me voi näköjään laittaa tämän viestejä tiimikavereille, jos pelaa no netit. Tää on aika tylsää pelata, kun täytti niinkun... Niinkun... Täytti niinkun single campaign, että on niinkun ehdottomasti varmasti parempi niinku multiplayeri. Harmi vaan, ettei kone pyöritä. Tarvis sen uuden näytönohjaamme ja... Mikä? Spider-Man! Se oli Hunter. Tuo, noin vaan taas luokset. Reloading! My zombie! Ei mikä... Mikä se on? Spider-Sense on... Zombie-Sense skinnies. Uuuuh! Oh, hyppää tuolta. Reloading! Sitten on muuten tässä aika huvittavaa, kun yleensä se on se, että zombit voi tappaa ainoastaan niiden niinku päät saattaa. Niin, niin, mitä nyt on tehtävä? Niin, ettei saa tulla. Niin, niin tota... Niin tässä on se, että saa mut yli jalan paskaks, niin zombi on kuollut. Jep, niinku periaatteessa on niinku... Joo, ja siellä on vähän Fatman. Ai helppi. Boomer. It spit... It puked on me. Siellä on. Mitä käy? Mitä iso? Tää on nyt rillataan. Kyllä. Mitä toi liekki ei levii? Koska Nintendo-logiikka. Ei ku hetkinen. Tää ei oo Nintendo-logiikka. Oh, mikä toi? Mikä toi? Freaking axe. Fire axe. Mistä mä haluaisin kyllä nähdä tästä Nintendo-versioon, niin kuin Left 4 Mario! Left 4 Mario! Left 4 Hotel Mario! Adrenaline shot here! You finish the instructions on how to kill zombies. Check out things in closed instruction book. Nyt on silleen sormi pystys. No niin. Sit siin pelataan Mario... Mario Luigille, Peachille ja Varjoa. Joo. Tai Toad. Joo, siis Toad, joo. Niinku sillä menee luotiliivit silleen siitä sen paljaan kehon yli. No niin. Siinä on vaan semmoinen liimi, eihän siinä mitään paitaa ja se on. No ei niin. Aha, täällähän on lisää ja... Tuleskaan mulla. No niin, siinä meni. Niin, no niin. Hunter. Ai, mä tapasin. No, onko tää nyt mikään ihmekään? Mitäs nyt? Hei, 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 Pilo. Pilkota nyt. Hei, mitä nyt kävi? Mitä? Miten niin? No, kun niitä tulee päällekkäin. Mitä? Mä nyt randomin juoksee päin ja sit sä tyy... Mä oon kaatut tolleen pleemään. Ei! Mitä sieltä löytyy? Smokeri, se oli sellanen likitun tyyppi. Ai jaa. Kato, moi! Miten se sanoo sen... Miten likitun sanoo sen oman? Mä en edes tiiä. Likitun. Sanoiko se tolleen? Mielestäni.
Se on kyllä apokalypsen shit. Niin. Ja tekee shit pari kertaa lisää. What's your name? Ellis. My name's Ellis. Hey, name's Rochelle. You? You did good out there, Rochelle. Joo, ja... I was gonna kill some zombies, but then I got high. Ooh. I was going to the Japan, then I got high. Machine gun! Tässä pelin aloittaa, nyt piti lukea. Get to Japan now! Hitto. FPS on... Ai, se onkin yks tai sitä pehtyks. Joo. Ei mitä käy? Nyt on niinku nyrillä tai täältä on niinku tos tulee enemmän jengiä. Joo. Ei tossa oli typo tai sitten siellä, en tiedä minkä takia, mutta siellä niinku one of those smoking guys. Niin sieltä puhuttu se I, smoking guys. Tää on ikävä paikka siinä, kun niinku ei saa mitään selvää, että minne pitäisi mennä. Over here, vaan. Tulee sitten seuraa näitä zombeja, jotka ei itua tää. Ei oo mitä hittoa. Things are getting hard in here. Yeah. All this death and devastation reminds me of this. Would you like to give it five, my boy? Hei, mikä meidän haalipoika sieltä tuli? Aa, siis jotain tommosia niinku pelastusjoukkoja, niin ne on saanut kans reloading. Hassuin on tommosissa niinku pupuissa ja ne saa infektioon, mutta sit nää tyypit on tullut jossain T-paidossa, niin sit... This place is running up fast. Täällä ei tuu mitään. Niin, avata ettei... Like a boss. Hei, tossa kun otetaan one of those sergeant dudes! Tää puuttuu ii. D-O-N-G-S, tai mitä sen menikään. Tässä puuttuu se ii. It's that nasty licking something! Jotenkin tää. Tuolla... Mitäs tonne mennä vai olla? Pitäis puhua? Ei! Kuolet sä? En. Noni, ouja, nyt näkeekin jotain. Ja nyt toi meidän savu lähti menee. Nyt taas laitetaan jengiä pinnalle. Mitähän levit on se, että... Epic lagupiikki. Adrenaline shot here! Adrenaliinipiikki. Ei siis niinku tarpeeksi adrenaliiniin valmiis. Niin. Mut sä saat et sun niinku movement speed. Mä en saanut ponkki. Reloading. Tästä pistä ovi sun. Oi haulikko! No niin. You guys aren't so damn bad. Yeah, yeah. No niin, siinä meni eka. Oija! Oh, yeah. 102. Like boss. Like a boss. Ooh, melee fighter. The grenade launcher can kill multiple enemies with one shot. Ai ai, tos meni nyt vähän. Jotta onhan nyt ihan paska suoritus. No niin. Siis sä saat niinku vaan kolme, hei ajattele nyt. We are safe for now. Niin. I can't believe I'm stranded in Savannah. Man, Savannah's awesome! Missä nää nyt on? Jatkuis tästä samasta huoneesta? Joo, jatkuu. Okay, I guess. Grabbing pills. Grabbing pills? Kuinka kauan tää muuten kestänyt? En mä tiedä. Tässä on... Tässä muuten hyvin jätetty niinku vaan tää, että joo, et okei, okay, ottakaa tästä sit, jos tarvii. Ottakaa sit, jos tarvii. Hyy. Otaks mä konekiväärin, pistoolin vai haulikon? No tarviiks sun edes kysyä? Noni. Tästä... Nyt ostat Pepsi Maxilla tätä haulikon ja lähet menee tänne. Joo. Se lensi muuten aika tyylikkäästi. Joo. Lakaaks sun muuten kauheesti tää? Ei. Okei. Okay. Let's go kill some zombies. Okei. Kuka on tehokas tuolla? Oho, se naama räjä. Mitä siis lens vai? Uuja! Mikä toi on? Tää on paljon melaa. Täällä on niin kiva mennä. Uuja! Siis onks toi joku puumela vai onks toi joku lihakirveellä viitoa? Tää on niinku puumela. Tällainen niinku... Mä tää on vaan niinku maailma. Niin, kun se on siihen meen... Joo, siinä ollaan vähän oltu töissä vähän liian. Mä tänkkään, me ollaan niinku vähän tuumia poikia, me tänkkään sinne. Niin. Mitäs täällä? Karanka.
Hunterit on tollasia, että niinku hyppääs päälle ja sinne pelaa tietyn. Sitten tulee näkyä vähän enemmänkin vessajonoa. Pieni. No on oudon näköistä, kun juokset on ihan täysin, vaan tulee yhtäkkiä vaan levii tuohon, kun saa. Tossa on 12 erikoissa. Tänne takas, älä on niin hyvä. Ai siis joku menee. Se on painu mua tästä. Se yrjöstä poliisia ton päälle. Ai ai. Jamie ei tykkää. No ei tosissaan. Mikä se on Shelby? Shelby. Reloading! Inspector Shelby, at your service. Gotta reload! Gotta reload. Siinä vähän haulia. Noin. Reloading! Mä menen kuin 40 kutiin jäljellä haulinnossa. In here. Niin pitääkin olla. No siinä meni tyylikkäästi. Rintaa on paskaksi. Joo, yhtäkkiä vaan, joo ei tullutkaan. Ui hitto, tossa on tuon ihmeen. Toi charge. Toi vitsi chargeri. Toi joku... Sehän kun kuoli tyyppi. Joku oikein käsi on ollut hyvässä käytössä. Joo. Mä mailan suuhun, mitä niin? Hei, nyt on mun nimipäivä. Wow. Hyvä nimipäivä. Kiitos. Tajusin sen vasta, että oli päivä vaihtunut. Tärkeet. Ui, tuli! Nukkuli mies. Ei toi ei oo sellaista. Toi on tahtimista, joo. Heavy! Oh, mä tämä on nolla, tämä kohta poistetaan tästä. Hold up, gonna heal. You're gonna heal myself. Ei tapahtunut. Siis multa meni healthit nollille, mistä mä niin kun kaaduin maahan ja sitten mut sit kun on kolme kertaa kuollut, niin tai niinku kaatunut tollatte, niin sit on niinku kuollut. Joo. Mitä toi meinaa tuolla muijalla tuolla, kun toi HP on tolleen tollaista rösönnistä? Se on vetänyt niinku pillereitä, elikkä sen max HP niinku nousee hetkeksi. Joo. Esimerkiksi niinku näin. Okay, it's gonna last for a bit. No niin. Kuluu toi ajan myötä vai menee joo, se sit? Kuluu. Okei. Okay. Remember yours. Grabbing pills here. Zombie apocalypse! Vai se Louis vai mikä nimi oli? Joo. Just se. Mitä? Mikä I need some help! No! Merde! Vähän surullista. Tuohon käy sinua. Älä! Se hoi kauniit siinä. Joo. Mä puin eteen takia. Mitä vittu? Tää pitää kun iskiä. Jos joku noista purasis teitä, niin teistä tulis zombeja, niin nää vaan juoksee täällä keskellä mättää haulikolla. Mulla oli 2 HP:t jäljellä ton jälkeen. Better. Katso, että tulee varmaan facepalmaa vaan niinku, et voi vittu. Silent, sä oot niin nolo jätkä. Mä tiedän. Mä en edes osais pelaa tietokoneella. Over this dumpster! Mä en vaan pelaa tätä ikinä. Tässä on aika niinku pitkä range. Se on harvinaiset haulikolla näissä videokoneissa. Yleensä niissä on tosi ihan paska range. Oh, nyt menee jengi nippuun. Siinä meni pääkaupungissa. Joku puskas. Liberty Mall. Reloading. Nyt 3 jätkää lataa samaan aikaan. Ovi auki. Aha, siellä on niinku... Oi vi... Mitä sieltä tuli? Joku tuli rappuset ja rappuset. Kuoli heti. Okei, okay, katso taas. Moi! I'm a reload. Tää äitien päivää, eiku. Ja sit rataa. Pills here! Ei tollanen...
Mitä kävi? Kolmanen syrkitä tai happoa. No siis vittelua. Syrki happoa. Ei vissi mitään happoa ole. No niin, ottakaa sit vähän juomista. Vähän molotov juomista. Tai juomaa mallia molotov. Kyllä. Sosset Witchi ei oo vielä tullut tässä kertaakaan. Ei se oo se, joka kirkuu. Joo, ja sit se jahtaa sua, sä ootte niinku niin wahahaa, Wario! Joo. Nyt vittu, tämähän haaremi meneillään. Oh, ei kuollu muuten! Täällä on ku hirveet käyntäjäpä. Mä oon nojalle noin seinä ja oon reloading! Reloading. Se muuten huittaa, kun tästä pelistä pystyy ihan randomin löytää katana lojumasta niinku maasta. Se on aina pakolle. Se on pakko ottaa, se on parempi. Oi hitto, näikö se tuntuu aika ikä tommonen crotch? Vittu, kolkaa se tuohon palmuun. No niin. Ammu täs siihen. Oi mitä? Onks me jalat aika ikävästi? Ei, mutta siis ammu täs siihen ollenkaan, vaan joskus se vaan sen palmuun on kassettua. Siis se, kato, kato. Toi... Ampu kukaa siihen. Ei, kyllä vissi ampuu. Toi Ellis vissi ampui sitä. Pysi smaila! This is nice. No niin. Crack some heads with it. No we're talking. Come on this way. Ei, pipe mä oon heittänyt vahingossa sun sipsien dippiin mun teepaidalle. Aww. Aww. Toi tät sieltä teepaita. Is it that precious? Aww. Ei mitään, se oli ihan hyvä näköä vieläkin. Mitä ei kuollu yhdestä? Piti olla kaksi. Oink. Mä katsoin, että tossa olis mä niinku chargeri tai joku. Noniin. Bonk! Tai joku avaruus. Bonk! Boink! Ei hitto jääpä, te ette taju. Luomu kasvaa, linnun lentää. Ari paista, mikä vittu toi on? Ja mä satun itse. Eiku mitään se meni sen rubis. Ruoho kasvaa, linnun lentää, aurinko paistaa, ja mä satuta zombei. Se vettu levi tohon seinään. Closed. Sit täällä on se meidän kola. Joo, me päästiin asekauppaan, tää tulee ihan mitä tahansa aseita. Ihan niinku normaalisti käsikauppaa. Niin. Google Chrome Shotgun oli siellä. Mitä? Se oli Chrome Shotgun. Joo, hetki, oliks se tossa? Joo. Täällä on tässä pelissä jotain neljä erilaista shotgunia. Mä otan vissi se... Ei joku pari riitä. Weapons over here! Ja sit tästä laaseen lähtee. Haulikko ja pesäpallomailla. Mitä? Haulikko ja pesäpallomailla. Muistuttaako ketä? Joo. Heviä. Elikkä tässä on niinku idea on se, että tää tyyppi on niinku pistänyt itteensä niinku, lukinut itteensä tonne niinku, tonne niinku talon yläkertaan. Mut sillä on kaikki muun mukana siellä, paitsi se on unohtanut Coca-Colaan. Joten meillä on mietitään, että kauppaa hakee siellä Coca-Colaan. Niin. Elikkä täällä on selvinnyt joku jätkä. Joo. It's just ice. Ei hitto, ois mitä kiva täältä muuttikaa. No niin, varmaan ois, mutta mulla on liian paska näytönohjaaja. Paljonko on tää peli maksanut? No, mitä nyt? Mä maksoin tästä ite 10, kun se oli alennuksessa. No kun mun pitäis saada kans noita alennuksia. Mä olisin halunnut ostaa Portaa kakkosenkin koneelle. Vaikka mulla on se jo boxilla, mutta että... Jos se ois alennuksessa, vaan ettei mä vittu 30 maksaa, sit mä oon maksanut sit joku 60. Ehkä tossa on. There's the witch. Mikä tää on? Toi on se, just se. Ja mikä tää pommi on, mikä täytit sinne? Joo. Ei hitto, sieltä tulee! Sieltä tulee! Sieltä tulee! Ammu se! Ei! Mitä helvettiä? One shottas mut! Mitä hittoa? Säkin one shottasit sen. Joo. Mutta toi pipe bomb, siinä on semmonen erikoinen kyky, että siinä on tyyli joku tietty taajuus tai jotain. Niin se niin kun houkuttelee kaikki lähistöllä olevat zombit sen viereen. Että säkään. Niin se tuhoa niinku... Kivoja asioita. Jep. Ja sit koska tässä tottakai varas hälytin, niin...
why we got guns. We retrieved the cola inside this door. Ninja sword here. Katana vaan niinku randomi. Se ninja sword sitä sulki vaan. Ninja sword. Sitten tässä on ihan perseste, kun sä otat ton kolan, sä et pysty käyttämään aseita. Mutta sä tavallaan pystyt käyttämään tätä kolaa aseena. Mikä siellä palaa? Siinä oli semmonen ihme tonne bensatankki ja jotain sitä luokkaa, niin sit se räjäytti sen, niin me päästään nyt eteenpäin. Ja kaunisti muuten tää puska värjääntynyt. Kyllä. Mihinkäs päin nyt pitää lähteä, kun ei ollu missään mitään nuolta? Onpa! Missä? Tos. Tossahan se on. Se olisikin hyvä, jos joku noista olisi oikeesti niinku, ihan niinku, niinku ihminen. Nyt et, toivotaanpa tässä nyt, että joku tulisi. Hei, pelastajat sit juoksee niinku niiden juokse. Nyt sen jälkeen, BAM! Niin. Reloading! Se oli minun kauan ajan harjoiteltu aseen ääni. BAM! BAM! Tuli vaan mieleen, kun on se... Se leffa toi Shaun of the Dead. Joo. Niin yhdessä kohtaa niin siinä on... Siinä on niinku... Se tekee sella... Mitä hittoa? Mä en näe yhtään mitään. Niin tota... Siinä on sellainen kohta, jos ne yrittää päästä niinku... Ne yrittää niinku päästä tommoseen zombilaumaan. Se ehkä pääsis sellaisen yhden baariin, että voisi niinku päästä joku turvapaikan. Niin? Joo. Niin tota, ne yrittää keksiä jotain keinoja, miten ne pääsis niiden zombien ohi. Niin sitten on saatte, että hei, mitä jos me käyttäydytään ite niinku zombit, niin mahtaaks ne huomata mitä eroa? Sitten me kävelee niinku, saatte stereotypiset zombit ja kädet on jossain. Ja saatte niin, ne zombit ei huomannu eroa. Ei näe. Tänne. Here's the safe room. Okay, we made it to the mall. Yeah, barely. Perusmäärä. Mä jätän teet sinne. Mistä saa avata? Mistä saa avata sekin, kun laitetaan kiinni? And that is how you do it. No niin, sieltä on 50. Oi. Ei, mitä helppi. Se ei ollut määrä, se on 8. Ei! Mitä on noin? Tää on ihan perseestä. Mitä tää on? Mikä tämä mal on? Sä oot kaikis huonoin. Joo, tais mä olin paras. Mä tein eniten lämää tohon witchiin. Etkä tehnyt, toi on Ellis. Ai vittu. Mä oon tottunut pelaamaan Ellisillä. Tässä sä olit paras. Joo, mä tein eniten miili lämää. Ketkä on muuten tehnyt ollenkaan, joka helppoa paras. Mä en tiedä, vois itseasiassa tehdä sellatteen, että lopettaa tämän kampanjan. Joo, näin tossa kaksi tehtävää, on näin vissiin joku 40 minuuttia kohta kestänyt. No niin. Et vois niinku tehdä tällaisen, että jatkaa joskus myöhemmin. Kyllä. Ootas, mä ammun vaan ton käden. Se käsi siis tulee tosta läpi, mut mä en saa ampua. Nyt se taisi rauhoittua. Joo. Okei, elikkä... Elis, moi. Puhu mulle, Elis. Elis, puhu mulle! Why the hell you guys keep shooting me? That fixed me up real good. Oho, oho. Mä juuri sopivasti Skype-puhelukin katkesi.
No niin, elikkä näihin kuvia, näihin tunnemiin. Pitäkää itsestänne huolta ja Skype on näköjään aika... Joo. No niin, hyvää yötä, huomenta ja muistakää nykyään. Ja pelissä on... Aika vähän lämmää, mutta